Tervetuloa aikamatkalle tulevaisuuteen. Esittelemme Ilkan kanssa neljä tulevaisuuden maailmaa, aikaperspektiivi kolmesta kahdeksaan vuotta. Ja tässä ne ovat. Vihreä valta, siinä kansainväliset instituutiot ja komissio ovat vahvoja. Kvanttihyppy, kapitalismi vie ja teknologia tuo, liikumme kohti kultaista 20-lukua. Sääntö Suomi kuuntelemme kaikki, mitä pääministeri meille kertoo, koska hän pitää huolta meidän terveydestä ja turvallisuudesta. Uudet heimot, milleniaalit ottavat nopeasti vallan sekä yrityspuolella puolella että politiikassa. Miten näihin maailmoihin sitten päädytään, Ilkka? No Risto, kas näin. Kvanttihypyssä lähdetään syvästä kuopasta, mutta talous elpyy vauhdilla, etenkin Kiinan ja Yhdysvaltojen vetämänä. Eurooppa laahaa vähän perässä, mutta, mutta pääsee mukaan kasvuun. Sääntö Suomessa syntyy suusodan uhka, rajat menevät kiinni, protektionismi jää päälle ja talous putoaa kuin kivi ja jää erittäin heikoksi. Virheessä vallassa pandemia jatkuu sitkeänä, toinen aalto on syvä ja talouskasvu jää hitaammaksi vihreistä elvytyspaketeista huolimatta. Uudet heimot, koronavirus jää keskuutemme pitkiksi ajoiksi ja ihmiset ja yritykset oppivat elämään sen kanssa, mutta samalla myöskin globalisaatio ja arvot muuttuvat, kääntyvät kokonaan uuteen asentoon. Jos sinua kiinnostaa, miten Suomen käy näissä eri maailmoissa, niin lue raportti.